Miksi täällä on tämmönen musiikki tässä pelissä? 4 euron hintainen peli, kyllä. Anomaly Exit, ilmeisesti pitää löytää vähän niitä anomaaleja, eli jotain poikkeavuuksia, mutta sillä twistillä otetaan co-op ja me pelataan Teemun kanssa. Teemu osti tämän mulle. Kiitos, suuri kiitos, liian hurja, a.k.a. Tepatus. Katsotaan Teemu Invas, mutta ehkä... Tappi, tappi, tuo, hyvittu, kuus oli Eetu. Sä et vittu tiedä paljon mä pelastuin sua äsken. Hyi helvetti. Miten täällä puhutaan? Niin oot sä, mihin sä puhut? Puhut sä nyt Tessua? Mä puhun nyt Tessua, onks tää, mikä nappi? Sano kuule, onks täällä open mic? Tää on muuten ihan persestä. Moro, open mic. Joo, se kaikuu. Eli on varmaan open mic. Mitäs me muutetaan toisemme vaan tuolla pelissä? Huomasitko muuten, että meidän suut liikkuu? Huomasin. Karseen näköistä. Okei, okay, do you remember your station, exit station when no anomaly? Okei, okay. Eli nyt mä oon pelannut tällaisia aikaisemminkin yksin, mutta nyt olemme as a team. 2 paria silmiä. Joo, mitäs nää nyt? It is not in the text. Mitä toi tarkoittaa? Voiks olla tekstit ei ole niitä anomalyja, voiks toi mennä sitä? Ja report anomaly to button. Ah, to the conductor, okei. Okay. Noni. Joo, ukkaan Uncharted. Joo, ollaan, mennään vaan. Start game. Do you remember? Toi joku biisi. Ai, se ollut. Do you remember? Mm-hmm. Hyi helvetti. Ui, mä näen sun silmämunat ja suun. Joo, sama. Viitun kiva, toi leuka vähän liikkuu. Puhu vähän vielä. Leuka menee bau. Bau, bau, bau. Okei, eli me ollaan siis stationilla vai? Junaska. Mä olen, että me ollaan siellä junas tyyliin, mutta okei. Okay. Mitäs kaikkea täältä kannattaa laittaa siis mieleen? Legit kaikki. Se vaatii oikeasti oman kokemuksen perusteella joku ehkä 5 semmoista, että sä niinku alat jo sisäistää 5 runia. Kävi miten kävi. Okei. Okay. Tässä esimerkiksi tämä taulu. Tässä on 2 kohtaa sinistä väriä. Se on ihan sale yksi. Ja no, tässä, juu. Ja yläpuolella välkkyy toi valo. Mä en tiedä, onko se, mutta se selvii vaan pelaamaan. Nää mikä näyttää, valo? Ei mulla välkkyy. Tämmönen loisteputki välillä välkkyy. Okay. Ja noin näyttää ihan normaalilta. Noi. M-kirjaimia tossa, joo, muistan. Kaikissa on entry, WC, puhelin. Tänkaan voi tehdä jotain, mutta onko tää se, joka soittaa sille? No sä painoit jo, mitä tapahtuu? Mä soin, mä spiralta. Ei kuulu mitään. Siis okay. Se tuuttaa vaan, niin ehkä se on tiiäks silleen, että joskus sieltä voi vaikka kuulua jotain. Että toi pitää tarkistaa joka kerta ja se voi olla anomaly, että siellä joku höpöttää tyyliin. Tässä on exitit. Tommonen limppari. Mä en muista, mä unohdin jo kaiken, minkä ohi me ollaan nyt kävelty. Niin mäkin. Mut. Ei voi tietää, ehkä mä muistankin kaiken. Remember this station. Eli, onks tää nyt hei se malli? Onks tää niinku tavallaan se eka? Että tää meidän pitää nyt muistaa. Voisko tää olla nyt se? Joo. Oliko siellä joku alakerta? No. Litter stops here. Tuolla humisee ja on pimeetä. Tässä on aika paljon muistettavaa oikeesti. Oh, ihan uskomattoman paljon. Oh shit. No, mennään eteenpäin ja katsotaan mitä tapahtuu. On ihan turha yrittää tässä kohtaa muistella liikaa. Oliko siellä joku puhelin? Joo, mä soitin sinne ja nyt mä kuuntelen tämmöstä hissimusaa tää. Mhm. Joo, mä tuun pois. Valot vilkkuu, mennään vaan. Käytännössä muistan kaiken. Juu. Pikku poika, joku nuori kyndi. Miten täältä pääsee pois? Remember this station. Pitääks meidän exittaa? Onko silloin, että leave the station, kun... Okei. Check out. No niin. Olipas kovalla toi kello. Tosi kovalla, no jää. Oxford Square. Noniin, aivan ja okei, noniin. Näyttää kaikki ihan samalta. 9 laituri. Litter stoppaa edelleen. Oliko täällä. 9 laituri? Mä en muuta sitä oli.
No, litterastopsi, hyvä. Tuossa on puhelin. Ei, nää olisi muuten varmaan kannattanut katsoa. Northbound. Joo, mä katsoin nekin. Hyvä. Puhelimesta ei kuulu mitään. Nää näyttää ihan samalta. Salee. Sininen reppu. Making bars. Parabon. Polarex. Rapid. Oli... Hän on nyt vuoden varma. Täällä ei tapahtunut mitään. Ei, mutta oliko täällä mukaan? Niin, tää... on, ei, noi ei ollut. Tämmösiä. Noi ei ollut. Mä merkkaan. Mä merkkaan ton. Voit sä merkata vaan niinku yhden, kun sä merkkaat jotain muuta, niin mä en nyt ymmärrä. Pitääks meidän nyt ilmoittaa tästä sille konduktöörille? Joo. Tässä välissä vai? Me varmaan mennään nyt sen sinne junaan ja päästään sitten eteenpäin. Oliko Albain? Ehkä. Pystyy vaan vissiin merkata niinku yhden jutun. Onko siellä konduktööri? Tässä on tää report anomaly nappi. Wrong one. No. What? Ne oli ilmeisesti. Mitä? Mitä sä oot? Kuolit sä? Mä niinku kuolin. Nyt mä spektaan sua! Okei. Okay. No niin just. Kaksi juna-asemaa, niin sit mä respawna. Eli nyt mä vaan katson... Kaksi junaa. Kaksi juna-asemaa. Stations until respawn 2. Ei vitussaa. Ei tsemii. Ehkä täällä ei ollut mitään exittaa, vaan katsotaan mitä käy. Mä vaan exittaa, katsotaan. Lamppukin vilkkuu. Ei. Oh no. Joo, se on... Mikä tässä nyt meni vihkoon? Ok, no olipa kivaa. Uusiksi. Noni, let's go. Harjoituskierros. Se oli lämpä. Saadaanko nyt kuitenkin se... Ei vittu, eihän me saada edes sitä esimerkkiä enää ikinä. Oxford Square. Ei saa. Oxford Square. Me ei oikeesti tiedetä, mikä tää on muuttu. Oh no. Oliks tässä sim roskis? Vilkkuuks tää valo ennen? Ynä vilkkuili kaikki. Oli, hei, tässä ei Teemu muuten ollut penkkiä äskeisellä kierroksella. Oliks siinä ekalla kierroksella? Ei muuten, ei vitus ollut. Mä en merkkaa. Ei, mutta siis oliko siinä harjoituksessa toi? Ei ollut. Ei Salee ollut. Okay. En mä muista ainakaan tuommoista, kun mä kävin tuossa luukkaan. No merkkaa se, katsotaan miten käy. En mä usko. Oli siinä penkki Salee. Mä voin merkkaa sut anomaliksi. No, merkkaa se ja me painaa tätä nappia. Kuolen tähän sun eteen vaikka. No niin. Okei. Okay. Eli se varmaan oli siinä ekassa. Exit. Albain CR. Valot välkkyy. Southbound. Mm. Näetkö sinä mitään ihmeellistä? Mä en näe mitään. Lichel. Nää näyttää ihan samalta. Nää näyttää ihan oikealta. Nääkin näyttää ihan samalta. Mikäs toi on? Mitä fit? Joo, hyvä. Onneks mä en oo vittu. Miks helvetissä tolleen kävi? Mene sinne pimeäseen. Ei se alkaa mitään. Voinko mä nyt reporttaa tän pimeyden? Joo, tää on nyt anomaly. Ihan helvetin pimeä. Eihän täällä on mörköjä, eihän. Ei siellä on mitään. Mitä nyt tapahtuu? Oliks tää nyt? Oli. Teemu. Okay. Tässä on tota... It's not in the text. Niin meinaaks tää, että on pelkkää jotain visuaalista ja ääntä, mikä se voi olla? Niin. Jos me ei kuulla tai nähdä mitään, se ei ehkä liity noihin kalusteisiin. Eli jos mä nyt vaan kävelen tänne ja kuunnellaan jotain outoa, tai nähdään outoa, niin se on sit se. Eli jos mä interaktaan eri asioiden kanssa, niin se ehkä triggeröi jotain. Esim. Tänä. Ei oo mitään. Vessa ei tapahtunut mitään. Eli onks me ihan turhaan opetellu ulkoon niin, noi tekstit noista tauluista? Minkä kanssa kun mä taas välkky. Käynyt. En tiedä, oliko se vaan... Näit sä sen? Taas. Näin. Se välähti. Se oli se.
Tiedätkö mun mark... Noin. Merkkaassa. Okei. Okay. Ja nyt mä spawnaan jostain. Sä spawnaat nyt takas. Joo, jos toi nyt oli. Kyllä se varmaan oli. Kyllä, se teki sen kaksi kertaa. Mä eka luulin, että se oli joku bugi, mutta jos se teki sen joo, vielä toisen. Joo, mä näin sen toisen. Kyllä. Let's fucking hyvä. Go. Let's go, Teemu. No niin, tässä lähtee. No niin, no niin, no niin. Montahan leveli tässä on? Ei mitään aivoa. Welcome back. Now arriving in Oxford Square. Oxford Square. Oxford, ootko ollut Oxford Square? Mä tiedän, onko tää oikea paikka. Kuulostaa ihan oikealta. On kyllä käynyt saleen, jos on Englannissa se. Onko sama musa? Sama biis. Joo. Tää valojen välkyntä sit on vähän hämäävää. Ne ei oo varmaan... Tää on varmaan ihan perus. Tää kyllä välkkyy enemmän kuin ikinä. Mut katsotaan, että täällä on joku paljon selkeämpi. Ja miten toikin, miten se tuli noin myöhään se toinen? Niin. Se ensimmäinen, kun sammunen... Täällä vittu hengittää joku, hei! Kuolin. Joku mörkö näki mut. Pystyt sä merkkaamaan jotain? Mä merkkasin sen pimeyden ja sen, mistä se hengitys tuli. Hyi saatana. Mitä? Näitkö sen mörkön? Näin. Se oli ihan persestä. Siis mä kuolin sille. Oxford Square. Oxford Square. Noniin, tää on nyt sun... Mun hoidos tää. Mut onneks mulla on sun silmäpari siellä myös apun. Eli nää on näin vitun selkeitä nää anomalit. Joo. No. Sama oli toi. Tää nyt ilmeisesti sit vilkkuu aina. Mm-hmm. En mä aluksi huomannut tommoista. Varmaan kuolen tänne tai... Oliko tommonen? Mun mielestä joo. Oliko tommonen ihme? Sä voit merkata sen nyt varuiksi, mä jos ei muuta. Mä merkkaan sen tohon kyytiin, jos ei tapahdu. Sä voit interaktaa niiden ovien kanssa. Sillä mä laukasin sen pimeydesi yhdessä kohtaa. Meinaat sä, että se taulu, voisko se olla? Meillä on aika hyvä striikki tällä hetkellä käynnissä. Koska jos se nyt on, jos tää nyt menee väärin, niin tää on rip ja alkaa ennäs alusta. Meinaatko sä, että Turku vois safeimpi mennä vaan? Se ei tavallaan, kun se tavallaan se taulu, niin se ei välkkynyt eikä mitään, mut en ole nyt ihan varma lasketaan sitä. Kyllä mä luulen, että se oli, koska jos toi tuolikaan ei ollut tossa. Ja... No lähdetkö mä sieltä ovesta tulos sitten? Ei kun se oli se taulu, se merkkasi, eli sun pitäisi mennä eteenpäin junalla. Niin voi ottaa se sen näköinen. Mä en ole varma, oliko se sen näköinen. Mä merkkaan, mä teen tän nyt. Ehkä. No. Se oli merkattu. Joo, mutta siis mä voin ottaa sen merkkauksen pois. Ei niinku... Mä voin vaan lähteä myös ilman anomalia. Totta. No, up to you. Sun mikki muuten rätisee ihan sikan tos. Joo, en voi asialle yhtään mitään oikein. Oli. Okei. Okay. Oli. Se oli se taulu varmaan. Tai jotain no, muuta, niin. En tiedä. Tarviiko sitä oikeesti edes merkata? Onko toi merkkas vaan sulle ja mulle semmonen, että hei, kato tossa. Niin. En ole riding in. Oxford Square. Oxford Square. Tässä on kyllä mark an anomaly to report, if you can. Making bars. Gamer Ghoul funny klippi. Tää kuuluu meininki. Kuuluuko tommonen? Ihan perus tommonen konehuone hurina. Ei, joka sulla oli taas... tommonen se taulu. Niin toi on se normikuva.
Kuulostaa olla tämmönen huminainen? Joo. Smile like a clown. Onko tossa ollut tommos tekstiä? Teemu, onko tää ollut tämmönen tää teksti? En oo kyllä kiinnittänyt huomiota tarpeeksi. Täällä on tässä yhdessä taulussa. Oliks tossa tommonen smile like a clown? Näyttää jotenkin vähän roastilta. Tätä clownikohtaa, en mä muista vaan ton parabonnelle. Sama, sen mä muistin joo, se otsikko. Ehkä täällä ei ole kerran taulussa on nyt jotain mätä. Mä ehkä kävelisin Teemu vaan pois täältä. Mulla huudetaan ihan uskomattoman vihaisesti chatissa, että alakerran keskimmäinen taulu vilkkuu ja mä en vittu kuolleksen. Oh! Nyt mä näin! Kato, tuu seisoo tähän ja kato tonne junaan päin. Oho, siinä on joku mörkö. Joo. Sehän se. Hyvä. Nice. Oho. Kiikki tohtu. Bell riding in. Oxford Square. Tummi. Oxford Square. Eli näitä tauluja täytyy katsoa he vähän tälleen sivusilmällä. Joo. Voisi joku näistä puhelimista tehdä jotain? Ihan varmasti. Hei, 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 joku on täällä puhelimessa sanoo mulle behind you nyt vittuun täältä. Tuli pimeätä. Me vaan junaan. Oot sä missä? Oot sä junas? En oo junaa. Kuolit sä? En kuollu. Mä lähdin vitun äkkiä karkuun, koska mä ymmärsin, että mä kuolen, jos mä olisin kattonut taaksepäin. Mä pystyn reporttaan. Ei sun tarvii varmaan. Se riittää, että vaan toinen reporttaa. Mäkään en painanut sitä reporta-anomalyy silloin edellisellä asemalla. Sano, kun oot junas, niin mä painan. Ettei tää lähe ilman sua. En mä tiedä, voiko mä vaan painaa tän ja sä tuut mukaan. Missä sä oot? Mä oon junas. Odotan vaan sua. Et oo. Ai, et, mä oon okay. Junas ja odotan sua. Okei, okay, no niin, no sit. Mä reporttasin. Okei, okay, teleporttaa okay. Vaikka siihen. Okei. Okay. Selvä. No, mentiin johonkin eri ulottuvuuksiin vaikka. Bell riding in. Oxford Square. Oxford Square. Heiluu jo. Moro. Mä en jaksana kuulla tuota ehkä meillä voi olla eri anomalitkin, en tiiä. No! Hei, tää on nyt aukes ovi. Noni. Haluutsä mennä katsoa? Joo, pois. Älä mene. Siihen voi kuolla. Siihen voi kuolla. You can fucking die. Mä vaan painaa E-tä täällä ilman, et sä oot ees täällä. Mä oon taas tässä junassa. Mä en taas oo. Aha, okei. Bell riding in. Oxford Square. Oxford Square. Nyt mulla on iso luotto siihen, että tässä lähtee kuin eri biisi. Hei hei hei, Teemu, kato roskis. Oho! Vittu käpälä toi, jos nyt lähetti. I'm fucking done, kun mä näen noin käpälän, että joku on survottu sinne. Oxford Square. Montako stationia Oxford tässä Square. On? En mä tiedä. Varmaan lukis jossain. Nyt tulee eri biisi. Departures. Tuolla on silmät. Miss? Keke. Aa. Ja video. Me vähän katto. Me. Joo, pois. No niin. Mä kuulin. Mun perässä. Se on oikein juoksee mun perässä. Vittu. Oh. Tuli punainen valo. Shadow Realmis äsken ja se vittu söi mut. Se otti mut kiinni. Oliks se semmoses punaises maailmassa? Mä olin punaises maailmassa, joo.
Okay. Just ton takia, Teemu, noihin ei pidä mennä, kun tää alkaa, tää alkaa alusta. Oltiin jossain level 9:ssä. Oh my god. Mä menin vähän kattoon. Ei pidä mennä. No mut okay. Hei, saatiin nähtyä se jännäri. Ahneella ja utelijalla oli nyt paskainen loppu. Niin oli. Oh, tuu kattoo. Mitä? Tuu hampparin välissä on eri juusta kuin mitä meistä. No niin, mennään. Loppiit. Voiko olla, että nyt täällä ei oo mitään? Sitä rupee epäilemään, kun oli niin monta kertaa putkea jotain. Niin, eihän meillä tullut kertoa. Onks sä tän kuunnellut? Kuuntelin. Mennään vaan täältä exitistä. No joo. Ei jumalauta. Pitääkö mun mennä ihan tieteen tahtoon ja sen syötäväksi? Missä sä oot? Avaa meidän jotain tämmöstä punaista käytävää. Joo, sama. Mä oon vitu eksynyt. Sama. No niin. Kivaa. Joo. Did you forget? Yes, I forget. Oxford Square. Oh my god. Ehkä se oli se Olterman, niin se hamppari välissä. Hei. Kuulen ääniä. Täällä on setti. Tuon miehen silmä. Totta. Let's get it. Nyt mennään loppuun asti. Nyt mennään, joo. Tää on se runi. Hyvä. Kuuntelepa se. Nyt on. Nyt jos koskaan. Oh my god. Mitä jos se tuleekin sen biisin ihan lopussa? Se niin, se pitäisi kuulella joku minuutti sitten. Tää on humiser tavallista kovempaa. Sä vaan kuvittelet. No mikä toi oli? Mikä? Ah! Hyi vittu! Mitä? Mikä vittu se oli? Vittu! Mä pelättyin! Oi. Mitä vittu nappia? Ihan vitun kurset, kun sä vaan ilmestyt tänne junaan, mä menen sen sydänkohtaukset. Hyvin vitsi. Bell ringing. Oxford Square. Ui, sussijuna. Nyt. Ois kyllä melkein tarvinnut sen sykemittarin tähän. Never oikein. Toi vitun biisi. Suden suuhun. Noin normaalisti. Hei, nyt näyttää aika cleanilta. Onks täällä ollut tämmönen mikserikannos? Mä en tiedä miksi se jotenkin iski silmä. Okei, mä luulin, että se on joku mankka. Ei. Mankka mikseri. Mikä toi on? Mikähän ton nimi on? Miks mä en nyt saa päähän? Täällä ei oo mitään etu. No, kävelläänkö me siis pois? Tää biisi soi täällä vieläkin. Hei, täällä on Teemu. Mä löysin. Okei. Mitä siellä on? Tos travel. Ui! En tuu vittu. Joku ihmeellinen ääni. Joku siinä travel-kyltissä oli joku hahmo. Okei. Okay. Mä merkkasin, että se tuli semmonen kunnon distortion ääni. Reporttaa, kun sä oot merkannut. Uff. Spinnaa vähän. Nyt on kyllä. Tässä onkin noin hauska. Mä otan tän pettymyksen. On mun taas. Kysy joku päivä vielä. Joni, ja vittu. Se on vittu mun perässäni. Ahista. Mä vaan täkäsin sinne pimeyteen ja mä juoksen junaan.
Se ottaa mut kiinni. Peräs, vittu, mä kuulen. Se ottaa mut kiinni. Reporttasin anomalin. En tiedä mikä helvetti se oli. Aika ikävää ääntä piti. Mikä level 5? 9 taisi olla meidän enkka. Hei, mitä olisi? It's never the phone. Yeah, it's never that phone. Joko on tyhjä. Hei, hampari kyltti on vaihtanut paikkaa. Olterman on eri paikassa. Nice. Let's go. Kannatti hei kiinnittää huomioon. Jep, kannatti. Nyt sä muistat sen aina. Ootsä valmis tähän, kun tää on ihan erilainen nyt? Perkele. Oh-oh! Hyi vittu, se tulee! Se exit kyltti vittu! Se... mikä se on se portti? Se kääntyy vaan siinä. Hyi samperi! Lähenee. Oh. Nyt on se puhelin. Nyt se... nyt siellä on jotain. Eks fucking go money innoissani tästä. Oli biisi. Näyttää cleanilta. Mä en voi luottaa. Kertaakaan ei oo nimi... Hei, no, hampurilainen on Teemu väärässä. Ai on. Se on nyt keskellä, eikö sen pitänyt olla tossa kahvinhaali normaalisti keskellä? Totta. Joo. Musta tuntuu, että täällä ei... tarkkaavaisuutta. Joo, siis musta tuntuu, että täällä ei ikinä oo sellaista tilannetta, että ei ois mitään. Niin. Koska ne kerrat, kun mulla on oltu noin, niin sit on oikeesti ollut jotain. Mä en siellä kuuntele. Mä mein. Onks kiva missata se? Oh. Mulla oli ihan erilainen kuin ennen. Joo, niin varmasti. Kuuntelit se puhelin? Joo, kuuntelin, ei ollut mitään. Nyt ei oo hei mitään. Nyt ei oo mitään. Nyt ei oo mitään. Mut katsotaan nyt varmuudeksi vielä. Koska viimeksi siis mä kävin tässä, niin se vasta aktivoitu se valojen pimeneminen. Mä käyn kattoo vielä tuon asemalaituri. Mitäs siellä on jotain? No musa soi edelleen. Joo, se ei lopu. Okei, nyt on oikeesti ahistaa, nyt koska teille on. Ei oo mitään, mut kävellään nyt ulos ja katsotaan mitä tapahtuu. Voiko mulla nyt mukaan eka? Mitä jos toinen kävelee vaan? Ja sit mä oon silleen, aa ei ollukkaan. Voidaanko kokeilla? Mä voin mennä. Ei vittu! Oliko joku anomali? Oli, on, on. Vai johtuuko se siitä, että mä en tullut sunkaan? On anomali. Mä oon ihan täällä punaisessa maailmassa taas. Mikä se voi olla? Onko tän burgerin kohdalla lukenut Nahburger aina? On varma. En mä tiedä. Mut nyt sä vedät taas kaksi stationia yksi. Niin, mut mä en tiedä, voiko mä mennä eteenpäin, jos mä en merkkaa mitään. Mitä mä merkkaan? En mä. Hei, hei, se on käytävä. Ei, se on ollut keskellä se Albainin merkki, se exit-merkki. No tää meni sellaiseksi, että tää on ihan vitun kapea mun kuvassa. Ah. Se vaan yhtäkkiä oli. Missä vaiheessa sekin tuli? Siinä vaiheessa, kun sä kuolit. Tää on outo peli kyllä. Piti tehdä uhraus. Jep, mitä helvettiä. Vittu, jos on tää nyt, kun mä oon kuollut, niin mä oon hannetta. Se on just silloin, kun sä oot kuollut. Miten se voi olla? Sun lempijutska. No niin, mieti. Oho. Hän tuli. Hei, level 10, uusi ennätys. Oxford Square.
Tää on hyvä löräyttää nyt. Joo, mä menen. Kuuntelepa. Tää tuntuu jotenkin eriltä tää paikka tässä. No. Ei oo muuten enää ikinä pääsis. Oho, jaa, oikeet. Miten voi olla? No niin, vaikka vittu pääkauno tossa. Mis? Vasemma. Hyi helvetti. Mitäs sä painat sitä nyt, kun sä oot jo siellä? Mä oon tässä laiturilla, niin mä haluan nähdä mitä käy. Katsotaan. Ah, mun pitää tässä lukea 1/2 on ready to leave. Joo. Joo, ennätyksen. Oxford Square. Voisin nopea kuunnella tän tästä. Mä tipuin johonkin! Vittu ansa! Tässä oli tommonen vittu... Siis mä katoin sitä, että onpas vähän eri värinen. Ok, vittu. Vittu, mikä kauhun ääni. Mitä helvettiä, miksi tossa oli tommonen? Toisaalta mun oma vika, kun mä oikeesti katoin, että tässä on kyllä... Mä katoin tää eri värinen kävelin siihen. Sait se merkattua, se näkyykö se sulla se kolonia? Juu. Okei, okei, hyvä. Oxford Square. Et sä et spawnaa vai? Yksi vielä tuu respawn. Mulla luki kaksiin, kun mä kuolin ja silti mä spawnasin seuraavaan. Nyt et sit suutu, jos mä kuolen johonkin. Juu, ei, ei sille voi mitään. Näyttää ihan samalta mun mielestä noin. Mm. Mä menen tohon ja tuolta klikkasitko sä niitä muita ovia, mitä on internet actasit, kun vaikka sen ovi? Joo, joo. Ootas nyt, älä mene vielä. Ei, mä koitin vaan triggeraa jonkun jutun. Tässä kohtaa oli mulla silloin kerran tää käytävä oli yhtäkkiä, niin kun se ei ollut keskellä, niin tää oli ihan kapea. Ah, joo, niin se niin kuin leikkasi tästä, joo. Niin toi kyltti oli siinä reunassa. Olisiko tuolla alhaalla jotain pitkästä aikaa? Taulutkaan ei välky. Sama tunne. Onko tämä sama tunne? On varma. On. Siis ei ole kertaakaan ollut sellaista, ettei mukaan olisi jotain. Ja mä oon ihan helvetin. Toi on CR ollut kans. Onko tää ollut musta tää kyltti? Oh, oh. Mites noi southbound? Joo. On, mielestäni on ollut on, näin, joo, näin. On, on, on. Ei oo varmaan teemme mitään. Kato vielä vähän sille sivusilmällä näitä kahta taulua silleen, kun ne näkyy aikaisemminkin. Joo, ei. Kokeilitko tätä ovea tässä? Joo. Otatko gamban ja kävelet ulos? No, en mä tiedä mitä muutakaan tässä nyt tehdä. Katoit sen junas lippuautomaatit? Joo, ei niissä mun mielestä ole mitään. Joo, ei kyllä se. Tää oli tässä, mene vaan. Mä lähden pois. Joo, luulisin, että se olisi spawnan tähän, jos jotain. Let's fucking go! Pääsin mä läpi. No. Vaikka peli läpi. Mun lukee vaan tässä stations until respawn 1. Okei. Ai nyt. Pääsin mä läpi tää oikeesti. Näköjään. Ja nyt sä oot siellä yksinä, jostain syystä. Mä spekkaan sua. Okei, try sä again. Sä et pääs pois. Eiks mä... Nyt sun pitää vetää alusta asti yksinä. Offensa. Oh man. Okei, okay. No se on nyt vedetty läpi. Tuli ihan... Hyvät hunskaret tuli. Oli ihan hauska. Mä vannon, täällä on sun musa. Siinä puhelin. Onko se aina puuttunut se itse puhelin? Eikö se on vaan tommonen kaiut? Ei tää. Ei ollut noin likainen. Ei niin. Mut kaikista valus. Mulle ei edes lue mitään, et... Mä spavanoon. Musta tuntuu, että tää kooppi on vähän rikki, et...
mä olin kuolleena, kun sä läpäsit tän, niin tää meni ihan jynttä. Tai realistinen. Sulla joku sanottu laati joskus jotain vai? Joo. Don't turn back tai jotain. Se oli mun niinku takas, okay. Meni ihan pimeäksi. No nyt on taas tämmönen tilanne, ettei mukaan oo mitään. Ei, nää on väärinpäin. Nää on väärinpäin. Niin, noniin. On. Noniin, nyt mä kokeilen. Mä laitan junan menee, sit mä jään laiturille. Joo. Voi laittaa säpoo pelin tekijä. Se ei lähe ennen kuin mä menen kyytiin. Tässä oli se perkeleen. Kuuliks mä just jotain ääntä? Siellä on joku ripulilla siellä vessassa, eikö se kuulu? Kuutista. Tuletaan molskahti. Siellä oli outo ääni. Hyi vittu. Oho. Kiva nähdä vähän uusia. Jep, jep. Nyt joko ei oo mitään, tai sit täällä on joku germanen pelastetus. Toi on väärin toi. Se on väärin, okei. Se oli vaan päästä. Nyt ei oo mitään. Nyt ei oo Teemu mitään. Nyt ei kyllä ehkä oo. Kuuntelit sen biisin alussa? Mä en kiinnittänyt huomioon. Juu. Kuuntelin. Nyt ei muuten oo. Jos tää tähän kaatuu, niin mä vaan diskon. Mä käyn kattoo sen alakerran. Musta kattoo kulmassa ne taulut. Mhm. Okei, mä kävelen ulos täältä. Joo. Ei täällä oo mitään. Hyi vittu. Alta meille. Kiitos. Mikähän siinä nyt sit oli? Haistako home?